Länsi-Suomen opistossa on hyvä, jos et ole päässyt yliopistoon, mutta et halua kuitenkaan hukata yhtä kokonaista vuotta. Täällä opiskelu on yksilöllisempää, ryhmät pienempiä ja opettajat ovat myöskin lähempänä. Eli aina jos on vaikeaa, opettajalta voi kysyä tai tunnilla voidaan käydä asioita vielä tarkemmin läpi kuin mitä yliopistojen massaluennolla olisi mahdollista. Mä ajattelen, että tästä on varmasti paljonkin hyötyä ja mä ajattelen, että täältä oppii paljon, kun mä pidän todella paljon historiasta. Niin todella mukava oppia jotain uutta ja sitten kun sanotaan jotakin, ei ole sitä enää semmoista lukio, vaan semmoista yliopisto-opiskelua, eli sehän tulee vähän syvemminkin sitä tietoa. Mikä on erittäin hyvä, että täällä sitten on osa avoimen yliopiston englantia, eli saa opiskella samassa. Koska täällä on venäläisiä ja meksikolaisiakin oli ja opettajia on ulkomailta ja muuta. Se on mukavampaa, kun pääsee puhumaan useammalla eri kielellä sitten. Mulla on vain yksi opettaja ja hän on ainakin tosi hyvä, tosi mukava, tosi läheinen ja semmoinen, että ketä ottaa heti asioista selvän ja auttavainen ja sitten semmoinen just, että kelle voi puhua ja kannustava ja niin kuin semmoinen kuin tuuttorin pitää ollakin. Tervetuloa Länsi-Suomen opistoon. Täällä voit opiskella vaikka mitä avoimen yliopiston opintoja. Kasvatustiedettä, erityispedagogiikkaa, sosiologiaa, historiaa, poliittista historiaa, taidehistoriaa, vaikka mitä.